Mutta mä kerron kuitenkin ihan muutaman minuutin tästä meidän paikasta. Eli tässä on siis pitkät perinteet. Tää on 12 sukupolvea, kun ollaan tässä. Ja kaikki alkoi noin 30 vuotta sitten, kun Laura Peterses, eli minun äitini, alkoi suunnittelemaan painettuja kankaita täällä näin meidän kotitilalla, mikä sijaitsee kilometrin päässä. Ja silloin täällä oli ihan pienen pieni tämmönen kaislakatto, jossa myytiin vain metritavaraa. Ja se on nyt siitä sitten aika paljon muuttunut, että siinä välissä tapahtui monenlaisia muutoksia. Ja yksi niistä oli, että Marimekko osti Laura Petersesin, jolla hän sitten muutti Espooseen ja alkoi suunnittelemaan Marimekolle kankaita. Ehti olla siellä noin 8 vuotta ja sitten tuli Kirsti Paakkanen kuvioihin, jolloin taas tiet erkanivat, että hän osti nimensä takaisin ja muutti perheensä kanssa, minä mukaan lukien, niin takaisin tänne Kustavinsaarelle. Ja sitten toiminta muuttui sen verran, että ei jatkettukaan enää sitten kankaan painonnalla, vaan tehtiin tämmöinen vierasvenesatama. Eli kaikki tässä, mikä näkyy, niin se on niinku ruopattu tässä noin kaikki. Tästä meni Luotsiaseman vanha tie tuonne toiseen suuntaan ja pikkuhiljaa sitten, että joka vuosi tuli vähän lisää venepaikkoja. Ja tänä päivänä täällä on 300 venepaikkaa, joista 80 on vierasveneitä varten ja loput on näitä meidän kausipaikkalaisia. Nyt meillä on tänä keväänä tullut ihan uusi projekti, eli tuossa löytyy boathouseja tuolla toisella puolella. Ne on tommosia pieniä mökkejä, mitä voi sitten vuokrata 9-8. Maksimikapasiteetti yhdessä on 4 henkeä, mutta 2 henkeä on niin mukavasti. Ja sitten meillä on myös tullut toinen vähän tämmöinen pop-up myymälä, missä on sitten löytyy kodin sisustus, tarvikkeita, huonekaluja ja kaikkea muuta kivaa, että voitte käydä siellä kurkkaamassa. Semmosta. Ja nyt kohti kesää. Toivottavasti tulee paljon aurinkoa ja paljon veneitä ja iloisia turisteja.